Kyllä, tervetuloa jälleen Karita Liveen. Ja tänään meillä on niin mielenkiintoinen, ihana kesävieras, joka on myöskin meidän Terveyssummitin katsojille äärimmäisen tuttu nainen, koska on ollut Terveyssummitissa mukana ensimmäisestä kaudesta alkaen, eli hyvin monta kertaa. Ravitsemusterapeutti Marja Ruuti, tervetuloa. Kiitoksia taas kerran. Eli täällä ollaan taas ja ihan mahtava saada sut tänne liveen ja päästään juttelemaan ravinnosta, ylipäänsä terveellisistä elämäntavoista ja ihan kaikesta. Ja odotellaan, kun tulee jengiä vähän linjoille, niin sitten aloitellaan. Ja nyt on sitten mahdollisuus kysyä. Eli yleensä aina aika loppuu kesken, että ei kerkeä kaikille vastaamaan, mutta nyt yritetään. Eli tunnin aikana voi kysyä ihan mistä vaan. Että voidaan puhua syöpäsairaiden hyvästä ravitsemuksesta, voidaan puhua muistisairauksista, eli muistisairauksien ennaltaehkäisystä ja hoidosta, mitä ravintoa kannattaa syödä, mitä taas kannattaa välttää. Puhutaan tänään myös vähän nivelvaivoista, jotka on meille suomalaisille aika yleisiä. Ja ihan kaikesta. Eli mistä vaan teemoista saa heittää kysymyksiä, koska nyt ei ole ikään kuin yhtä teemaa, vaan puhutaan ylipäänsä terveellisestä elämästä. Mutta hei, tervetuloa kaikki linjoille ja tervetuloa. Ihana Marja, ihanaa kun sä oot täällä. Mitä sulle kuuluu? Mitä kesään? No kiitos. Ihan hyvää. Nautin kesästä kyllä, mutta osittain olen kyllä työn parissa näin eläkeläisenä yllättäen. Eli mä oon päivittämässä Pertti Lähteenmäen lisäainekirjaa, jonka hän kirjoitti 90-luvulla, jolloin se oli semmoinen akuutti aihe. Mutta nyt se on itse asiassa taas semmoinen aika kiinnostava aihe, on tullut kaikenlaista uutta tietoa. Että laitetaan se kirja uuteen uskoon ja joskus syksyllä se varmaankin sitten ilmestyy, näin olisi aikomus. Ihan mahtavaa. Kerro vähän, että mitä uusia tuulia, että jos ajatellaan just lisäaineita, niin mitä jotenkin uutta on nyt tullut esiin? No sen 90-luvun jälkeen niin on esimerkiksi joitakin lisäaineita kielletty. Eli vaikka niillä on ne tarkat tutkimukset ja ADI-arvot, eli määritelty, että kuinka paljon niitä voi turvallisesti käyttää, niin kyllähän nämä synteettiset aineet on semmoisia yllättäviä. Että sitten pitkäaikaisessa käytössä ja herkillä ihmisillä saattaakin tulla hankaliakin haittavaikutuksia. Että esimerkiksi nythän titanidioksidi kiellettiin, joka on ollut hyvin yleinen siis ravinnossa ja luontaistuotteissa ja lääkeaineissa, joihin sitä voi vieläkin käyttää. Ja sitten makeutusaineista myöskin, niin kun niitähän on tutkittu. Rottakokeilla, niin kuin tietysti ihmisillä on vaikeampi tutkia. Kaikessahan käytetään näitä eläinkokeita. Ja ei niissä nyt sitten kaikki niin selkeästi tule esiin. Ja totta kai makeutusaineista saattaa olla hyötyä. Että jos on paino-ongelmia ja diabeettista ja vaihdat runsaan sokerijuomien käytön keinomakeutettuihin, niin kyllähän se auttaa, kun sokeri häviää, joka on ilman muuta haitallista. Mutta että nyt on havaittu sit nimenomaan pitkäaikaisesti, kun on niinku katsottu, mitä vaikutusta on, niin niistä ei oikeastaan ole hyötyä edes painonhallinnan kautta kanssa. Ja sitten niistä voi olla kuitenkin haittaa. Mm. Että monenlaista uutta. Joo, ja tosi mielenkiintoista. Ja eikö ollut nyt joku, oliko se aspartaami, joka meni nyt, että oli jotain? Nyt jotain joo, siis aspartaamihan on epäilty tämmöiseksi karsinogeeniseksi syöpää aiheuttavaksi jo vuosikaudet ihan tämmöisten rottatutkimusten perusteella. Mutta että nyt siitä on sitten ilmeisesti sen verran vakuuttavampaa näyttöä, että WHO:lta tuli niin kuin vähän etukäteen jo viestiä, että ne ilmeisesti sitten julistaa aspartaamin tämmöiseksi syöpää mahdollisesti aiheuttavaksi aineeksi. Että turhaa lisäaineiden käyttöä kannattaa välttää. Tietysti siellä on ihan turvallisia aineita, siis joku vihreistä kasveista eristetty klorofylli ja vastaavia. Ilman muuta siellä on aivan turvallisia aineita. Mutta semmoista turhaa synteettisten lisäaineiden käyttöä, mitä on tietysti ihan tavattoman paljon, niin semmoista kannattaa välttää. Kyllä, ja tärkeää puhua. Ihanaa, kun täällä on jengiä taas jälleen
ympäri ämpäri Suomea, on Oulusta ja mistä muualta teitä kaikki on, Liperistä, Äkäs Lompolosta. Äkäs Lompolossa on 27 astetta varjossa. No on sielläkin niin kuin lämmin. No nyt on pohjoisessa lämpimämpää kuin etelässä, vaikka kyllä täälläkin riittää lämpöä. Niin, aika mahtavaa. Hei, aloitetaan heti kyssäreillä, koska mä tiedän, että niitä alkaa kohta tulee niin kuin tosi paljon. Eli laittakaa kysymyksiä tämän tunnin ajan. Ravitsemusterapeutti Marja Ruuti vastailee. Ja puhutaan siis ihan kaikesta. Muistisairauksista, nivelongelmista, ylipäänsä terveellisestä ruokavaliosta. Ihan kaikesta voi kysyä ja kaikesta voi puhua. Niin Mia kysyy, että mitä karnitiini on, mistä sitä voi saada ravinnosta ja minkälaisia terveysvaikutuksia karnitiinillä on? No, ravinnosta sitä voi saada lihasta erityisesti. Ja mitä terveysvaikutuksia? Se on niin kuin yleisesti kehossa tärkeä. Nyt mä en osaa hyvin vastata tähän, mutta esimerkiksi aivotoiminnallekin se on tärkeä, lihasten toiminnalle. Mutta todellakin niin kuin liha ei välttämättä ole huono ihmisen ruokavaliossa, kun sitä ei vaan sitten ole liikaa. Et se ongelmahan on, että sitä kautta länsimaisen maailman syödään aivan liikaa. Kyllä. Ja näinhän se on, että just se, että jotenkin mistä mä tykkään susta, niin sulla on sellainen ihana lempeä suhtautuminen, että ei ole sille, että ei saa tehdä näin, vaan että sä suhtaudut tosi lempeästi kaikkeen, koska me tiedetään, kuinka paljon stressi vaikuttaa. Niin just se, että niin kuin, hyvä on niin kuin puhua asioista, mutta kuitenkin sellainen, että jokainen löytää sen omanlaisensa ruokavalion. Ja kun ne pääasiat on kunnossa, niin sitten välillä voi vähän joustaa. Ihan ilman muuta. Ja mitä terveempi ihminen on, niin sitä enemmän voi joustaa, kunhan ei jousta niin paljon, että tulee sairaaksi siitä. Mutta me ollaan hurjan erilaisia, että kyllä se, niin kuin, se oman kehon kuuntelu ja miettiminen, että mikä minulle on hyvä, niin se on tärkeä. Äsken kun mainitsit tuon aivojen hyvinvoinnin, niin tuli mieleen siis meidän arvonta. Eli meillähän on tänään arvonnassa yksi Marja Ruutin suosikkituote Biomediltä, eli luuliemi. Eli se lähtee sitten tänään jollekin palkinnoksi tämän tunnin lopussa. Eli laittakaa hyviä kysymyksiä, kommentteja, niin Biomedin luuliemi lähtee sitten. Mitä sä kertoisit muuten luuliemestä? Mitä siinä on paljon sellaisia aineita, mitkä aika monen ruokavaliosta paljolti puuttuu nykyään, kun me ei sitä luista lihaa käytetä, niin kuin ennen on keitetty sitä lihasoppaa. Niin, mutta että moni tarvii, koska siis siellähän on esimerkiksi näitä nivelten tarvitsemia aineita aivan luonnostaan, glukosamiinia ja kondroitiinisulfaattia ja hyaluronihappoa, mitä me ostetaan nyt paljon ravintolisina. Ja tietysti usein todelliseen tarpeeseen ostetaankin, mutta luuliemi on semmoinen hurjan monipuolinen luonnollinen ravintoaineiden lähde. Ja ylipäänsä mä arvostan näitä Biomedin, siis luuliemi ja neurolipidit ja vihertuotteet, niin, ja nämä sisäelinkapselit, kun ne on täydellisen luonnollisia. Siis ne on niin kuin täydellisesti ruokaan verrattavia, mutta ne on kuitenkin semmoisia tiivisteitä, että ne toimii ravintolisen tapaan. Et ihan valtavan hyviä kerta kaikkiaan. Samaa mieltä, että mulle kanssa on tosi tärkeää just niin kuin luuliemi, maksakapselit, nämä sisäelinkapselit, koska mä kuitenkin tai pidän itseäni vegenä, joka syö kalaa, mutta en oikeastaan niin kuin punaista lihaa tai en syö punaista lihaa, niin sit on tosi tärkeää kuitenkin saada niitä aineita, niin se on mulle jotenkin tosi helppo lisä ottaa sitten vaikka maksakapselina tai eli esimerkiksi maksastahan me saadaan hyvä A-vitamiini ja sitten kun ei syö lihaa, niin sitten tavallaan sitäkin joutuu miettimään, että mistä sitten saa ne. Eli just nimenomaan mitä Marja Ruuti sanoi, että se on niin yksilöllistä kaikki, mutta ihan huikeita tuotteita kyllä. Joo, ja kun me ajatellaan sitä, miten paljon Välimeren ruokavaliota on tutkittu, siis ihan minkä tahansa sairauden suhteen sitä tutkitaan tai terveyden suhteen, niin aina todetaan, että se on niin kuin ihan näistä maailmalla
olevista ruokavalioista, niin se on niitä terveyttä edistävimpiä. Ja siinähän ei niin kuin liha ole suinkaan suljettu pois. Sitä syödään hyvin vähän. Siis ihminen ei tarvitse paljon, ei tarvitse joka päivä, eikä varsinkaan joka aterialla. Mutta hiukan saattaa olla hyvä. Mutta totta kai ihan kasvisruualla ja ilman lihaakin pärjää. Siinä vaan sitten kuunnellaan sitä omaa kehoa, tarkkaillaan, että onko minä niitä, jotka pärjää vaikka vegaaniruualla sitten vai eikö. Ja toi on ihan totta, että mehän Suomessa, tai ne, ketkä syö lihaa, niin monesti niin kun ne, kun katsoo jotain ruokaloita, niin kun työpaikkaruokaloita, niin herran jestas ne annokset, mitä raavaat miehetkin ottaa, niin sitä lihaa on kyllä todella paljon. Et kyllä me varmaan niin kun kaiken kaikkiaan syödään vähän liikaa lihaa. Ihan aivan ehdottomasti, kyllä. Ja sitten täällä on hyvä kysymys epilepsiasta. Sanna kysyy, että onko epilepsiaa sairastavan hyvä syödä ketogeenisesti? No itse asiassa meidän lääketieteessä ketogeenistä ruokavaliota on nimenomaan lapsiepileptikkojen hoidossa käytetty jo ihan vuosikymmenien ajan. Eli kyllä, siis siitä on vahva tieteellinen näyttö ja kokemus, että siinä sairaudessa todellakin ihan tutkitusti ketogeeninen on avuksi. Tosi mielenkiintoinen. Mullahan kanssa silloin todettiin epilepsia tämän aivokasvaimen yhteydessä. Ja vaikka mä niin kuin ajattelen, että mulla on epilepsia, niin kyllähän mulla on epilepsia-diagnoosi ja saanut myöskin näitä epilepsiakohtauksia. Ja myöskin suositeltiin silloin, niin kuin hyvin hereillä olevat lääkärit niin suositteli kyllä niin kuin ketogeenistä ruokavalio, mitä kyllä sitten vähän kokeilinkin, mutta sitten se tuntui vähän niin kuin liian ekstriimiltä. Mutta kyllähän siitä on paljon tutkimuksia, että jos menee vaikka PubMed katsomaan tutkimustuloksia, epilepsia ja ketogeenineen, niin paljon on hyviä tutkimustuloksia kyllä siitä. Joo, kyllä. Ja tietysti en tiedä, onko siinä sitten ero. Sulle nyt suositeltiin kyllä ihan lääkärin suulla sitä ketogeenista, joo, mutta että jos on niin kuin jostain tuommoisesta aivojutusta, niin kasvaimesta tai vaikka joku vamma, niin onko se kuin eri asia sitten? Niin, ehkä siinä tavallaan mäkin koin sen epilepsian mulle tavallaan ei niin tärkeänä kuin sitten se aivokasvaimen hoito, että mähän hoisin ensisijaisesti sitä aivokasvainta ja vähän tavallaan kakkosena sitä epilepsiaa, mutta joo, et jotenkin se ketogeeninen oli mulle oli liian kova, että sitten siinä tavallaan vielä kun ei itse syö lihaa, niin se tuntui jotenkin niinku todella ekstriimiltä. Mutta kyllä mäkin sitä monesti suosittelen, että kun kysytään, ja siitä on paljon tutkimustuloksia, että jos kysytään mikä ruokavalio on epilepsiaa sairastavalle hyvä, niin kyllä se varmaan on se ketogeeninen, mutta se on aina kans kyllä tosi yksilökohtaista. Kyllä. Hei, sitten Merve kysyy, epilepsiasta mennään toisiin aiheisiin, eli pinaatista, niin mitkä on pinaatin terveyshyödyt ja onko pinaatissa jotain haittoja? No pinaatti on näitä vihreitä kasveja, eli ihan sen lehtivihreän takia se on hyödyllinen ihmisille ja siellähän on rautaa ja muita mineraaleja ja vitamiineja. Sitten mitä haittaa mahdollisesti, niin sehän on näitä nitraattikasveja, että eihän sitä kannata niin kuin joka päivä sinne omaan smoothieensa laittaa. Siis suurin osahan meidän saamasta nitraatista tulee nimenomaan ruuasta ja vihreistä kasveista aika paljon ja juomavedestä jonkin verran. Et kun puhutaan nitraatin tai varsinkin sen nitriitin haitoista, niin puhutaan lisäaineiden aiheuttamista haitoista, jotka sitten oikeasti on todellisia. Mutta että koska siellä niin kuin tulee helposti sitten niin suuria määriä ja nimenomaan nitriittiä, että kasviksi saadaan nitraattia. Että ei kannata niin kuin mitään syödä sillai holtittomasti, vaan syödä monipuolisesti ja vaihdellen. Samahan on lehtikaalin kanssa, sen oksalaatin kanssa, että kun sitä, se on niin suosittu smoothieissa, niin sitä taitaa monet käyttää ihan vuoden ympäri joka päivä, mutta ei kannata. Tietenkään kaikille oksalaatti ei ole haitallinen, mutta kun emme niin tiedetä, että monipuolisuus on kuitenkin aina hyvä. Mutta että nitriitti niin kuin lisäaineena, jota on paljon lihavalmisteissa, nakeissa, makkaroissa,
niin erityisesti lapsillehan se on haitallinen, että lapsilla voi tulla semmoinen methemoglobinemia-tilanne, jos ne saa paljon nitriittiä, eli ei enää niin kuin punasolut kuljeta happea riittävästi. Ja se voi tulla aika pienestä määrästä, että alle, siis imeväisillehän ei suositella makkaroita eli nitriittejä ollenkaan, ei tietysti suolankaan takia, mutta sitten leikki-ikäisillekään, niin yksi tai kaksi makkara-ateriaa viikossa, niin ei sen enempää, että muuten sen nitriitin saantimäärä sitten ylittyy. Mm. Ja sitten noista smoothieista just tuli mieleen, kun kesällähän juodaan paljon smoothieita, mitkä on tosi hyviä ja tosi terveellisiä, niin toi on hyvä vinkki, että monestihan me jämähdetään johonkin vanhaan, tehdään aina vähän samanlainen smoothie, niin kannattaa vaihdella niitä vihreitä, että tehdään välillä vaikka marjasmoothieita, toki ne vihersmoothieet on ihan parhaita, mutta siis kokeilla erilaisia, nyt varsinkin kun meillä on nämä marjat, niin kannattaa niitäkin sitten kokeilla, että ei nimenomaan, että ei aina sitä samaa. Hei Ritva kysyy, että mikä avuksi kuivaan vanhenevaan ihoon? Jaa, itsellä on kokemusta tästä ilmiöstä kyllä. Joo, no se, siis jos ei se joudu niin kuin talvella kuivasta sisäilmasta ja näin, niin siinähän voi tietysti joskus olla, ja jos se on ollut niin kuin oikeastaan koko iän jonkinmoisena vaivana, niin siellä voi olla vaikka se kammalinoleenihapon puutos. Kammalinoleenihappoa elimistö muodostaa linolihaposta, jota me saadaan kasviöljyistä. Mutta osalla ihmisistähän se muuntuminen ihan geneettisistä syistä ei oikein toimi. Ja sitten on sen GLA:n, eli kammalinoleenihapon puutetta. Et tietysti jos haluaa, niin voi vaikka teettää sen Biomedin rasvahappotestin, niin tämä asia ainakin selviää sieltä, että onko siellä elimistössä kammalinoleenihappoa riittävästi. Että sitä voi kokeilla. Tietysti ihan sekin, että juoko riittävästi. Että näin helteillähän se vielä sitten korostuu. Anneli kysyy, että mitkä yrtit olisivat hyväksi nivelrikkoon? Nokkonen on kaikissa näissä nivelvaivoissa se ihan ykkösyrtti. Sitten tietysti niin kuin tämmöiset tulehdusta vähentävät, jos siellä ehkä siis usein nivelrikkoonkin liittyy jonkin verran tulehdusta. Että, no se ei ole yrtti, mutta kurkumahan nyt ilman muuta on tämmöinen nivelrikkosen mauste. Maustehan se on, mutta siis erityisesti nämä kurkuminivalmisteet, joissa on sitten väkevöitynä se kurkumamausteen vaikuttavin ja tulehdusta vähentävä ja antioksidanttina vaikuttava ainesosa. Ja miksei sitten tietysti, siis villivihannekset ihan noin yleisesti, kun nyt on vielä nimenomaan niiden aika, että nokkonen niistä nyt ykkösenä ihan tämmöinen perinteinen reumanrohto, mutta myöskin nivelrikon auttaja. Mutta että villivihannekset sitten, siankärsämöt, voikukat, vuohenputket, mitä nyt sitten kukin läheltään löytää ja varmasti tuntee, niin sen liehtivihreän ja mineraalipitoisuutensa ja jonkinmoisen tulehdusta estävän vaikutuksensa ja maksan toimintaa ja munuaisia tukevan toimintaansa kautta. Sitten he kysytään, Minna kysyy kolesteroliarvoista, eli miten suhtautua yli 70-vuotiaan kolesteroliarvoihin, joka on siis 6,9, ja suositellaan statiineja, ja henkilöillä on myös diabetes, niin onko siihen jotain? No, hurjan tärkeä olisi tietysti niin kun katsoo ihan kokonaisuutta, että mistä kaikesta, minkälainen on ruokavalio ja minkälainen on suvun sairaushistoria ja lähisuvun nimenomaan ja onko ylipainoa ja näin. Mutta periaatteessa niin yli 70-vuotiaalla ei enää ole niin kriittistä sen kolesteroliarvon kanssa kuin nuoremmilla. Että se 6,9 ei välttämättä ole niin kuin statiin ja vaativa, lääkäritkin on tästä erimielisiä. Tietysti sitten, onko HDL korkea, eli se suojaava
osa sitä kolesterolia, onko siellä paljon apo-B:tä, eli sitä pieni hiukkasmuodossa olevaa kolesterolia, joka on just sitä haitallista, että tämä kolesteroli ei ole pelkästään siitä kokonaiskolesterolista kiinni. Mutta kyllä mä sen sanon, että hyvin monella niin se kolesterolin nousu on merkki siitä, että kehossa ei kaikki nyt ole ihan hyvin. Että siellä saattaa olla lisääntynyt se vaara, että syntyy sepelvaltimoissa sitten tukkeutumia, sinne kertyy kolesterolia sinne seinämiin ja alkaa ahtautua. Ja tietysti tavallaan sitten ikäihmisellä tämmöistä sitten, varsinkin jos ei liiku enää kauheasti, niin sitten herkemmin tapahtuu. Että tähän ei nyt voi sanoa niin kuin ihan varmasti, että oo huoleti, mutta ehkä mennä jonkun puheelle, jonka kanssa sitä voi tarkastella sitten sitä kokonaistilannetta. Onko siihen jotain niin kuin luontaisia keinoja, miten alentaa sitä kolesterolia? No siis kyllä mä sanon kaikista monien ihmisten vastaväitteistä huolimatta, että kyllä se maitorasvan poistaminen ruokavaliosta on monelle ihmiselle tosi tärkeä ja alentaa hurjan tehokkaasti kolesteroliarvoja. Siis kaikki ei vaan kerta kaikkiaan siedä maidon rasvaa ja punaisen lihan rasvaa ja kookosrasvaa. Kaikki menee siihen samaan pakettiin yleensä. Eli kun me tiedetään näistä geeneistä nyt jonkin verran, niin jos on tämä tämmöinen APOE4-perimä, joka liittyy nimenomaan kolesteroliaineenvaihduntaan, niin silloin ei siedä näitä tyydyttyneitä rasvoja. Se on kyllä niin kuin suomalaisissa tutkimuksissa tullut useampaan kertaan esiin ja tullut kyllä muualla maailmassa myöskin esiin. Et näissä suomalaisissa muistitutkimuksissakin on tullut esiin just tämä, että vaikka juuston syönti saattaa muuten jopa liittyä dementian ehkäisyyn, niin jos on APOE4-perimä, niin mitä enemmän syöt juustoa, niin sitä todennäköisemmin saat dementia. Et se liittyy just tähän, että ei siedä sitä tyydyttynyttä rasvaa, mitä siellä on. Ja toi on niin tärkeää puhua tuollaisesta niin APOE4-geenistä, että moni ei varmaan tiedä, että onko se vai eikö. Joo, eihän sitä tiedä, kun eihän sitä tutkitaan rutiinisti ja moni ei ole välttämättä edes kuullut semmoisesta, koska ei näistä niin kauheasti vielä edes puhuta. Mutta kyllähän nämä joskus tulee vielä, mä veikkaisin, että vähintäänkin silloin, jos ihmisellä todetaan korkeita kolesteroliarvoja, niin sitten on yksi testi, mikä tehdään, niin on se, että mikä on se APOE, onko se kakkonen, kolmonen vai se nelonen. Niin, ja ajattelee, että tulevaisuudessa tulee. Kyllä mä uskon, että tulevaisuudessa tulee, koska näistä tiedetään nyt jo niin paljon, mutta tarvitaan vielä enemmän sitä tutkimusta aina, että tulee niin kuin johonkin rutiinikäyttöön. Ihan mahtava. Jaana kysyy, hyvä kysymys tai kommentti, että tuntuu, että erilaiset vatsavaivat ovat lisääntyneet. Oikean ruokavalion etsiminen on aika tuskallista. Niin se on varmaan ihan totta, että ihmisillä on tosi paljon vatsavaivoja ja hyvin vaikea löytää sitä, mikä on se oikea ruokavalio. Tämä on ihan totta, että se ei ole aina helppo löytää. Siis siinä tietysti sitä kokeilua tämä kysyjäkin on varmaan ilmeisestikin tehnyt hyvin paljon, että varmaan on FODMAP-ruokavaliot kokeiltu ja laktoosittomat ja ehkä gluteenittomat ja onko maidotonta, mutta niin tietysti sitten yksi ajatus, joka voi olla merkittävä, on se, että meillä voi olla tämmöisiä viivästyneitä yliherkkyysreaktioita, joista joskus sitten löytyy se avain, millä sitten ratkaistaan tämmöinen ongelma, on se sitten vatsavaivoihin tai johonkin muuhun. Eli allerginen reaktiohan voi tulla välittömästi, että me syödään jotain, niin heti iho lehahtaa tai jotain muuta. Mutta nämä viivästyneet tulee niin, että kun me tänään syödään jotain, niin se reaktio tulee ehkä vasta yli huomenna. Niin eihän me enää niin osata yhdistää sitä siihen. Ja jos on joku ruoka-aine, mitä me syödään ihan joka päivä, niin me voi olla se oire koko ajan, mutta me ei niin osata yhdistää sitä siihen ruoka-aineeseen, koska se ei koskaan tule välittömästi, kun me syödään jotain.
näitähän antioksidanttiklinikalla ja jossain muuallakin tehdään näitä IgG-testejä, joilla sitten näitä viivästyneitä yliherkkyysreaktioita testataan. Se on joskus hyödyllinen testi, jos ei muuten ole sitten päässyt selville. Ja tietysti joskus sitten tämmöinen eliminaatioruokavaliokin, että laitetaan niin kuin äärettömän niukaksi ruokavalio joksikin aikaa, ei tietenkään niin kuin kauhean pitkäksi aikaa, mutta että on gluteenit pois ja maitotuotteet pois ja kananmunat pois ja palkokasvit pois ja mitä siinä sitten jää vielä jäljelle, kyllä niin kuin vatsansa vielä täyteen saa. Ja sitten en nyt tiedä kysyjästä yhtään mitään, mutta noin yleisesti ottaen sanon, että hurjan tärkeitä joillekin herkkävatsasille, kun niin kuin se vatsan herkkyys oikeasti voi olla myös psyykkistä. Siis ennenhän nämä IBS eli ärtyneen suolen vaivat aina niin kuin sanottiin, että se nyt on psyykkistä ja se oli vähän semmoinen niin kuin ikävä diagnoosi oikeastaan, koska ne voi olla hirveän vaikeita. Ne vaivat. Mutta että ihan niin kuin meillä voi olla taipumus korkeaseen kolesteroliin, niin meillä voi olla semmoinen hermoston herkkyys, että meidän vatsa reagoi heti, kun meidän päässä vähän tuntuu hermostusta tai on kiire tai jotain tämmöistä, mitä nyt jokaisen elämässä on hyvin usein. Niin sitten vaan se vatsa reagoi, että se semmoinen elämän rauhoittaminen tietysti. Ja sitten semmoinen, että syödään hyvin säännöllisesti ja tietysti pureskellaan ruoka hyvin. Siis se semmoinen, joillakin ihmisillä on tärkeää, että on riittävän pitkä ateriaväli. Että jos mahalaukkuu menee liian usein ruokaan, niin se niin kuin pitää yllä sitä, että koko ajan siellä on vähän semmoinen huono tilanne. Ruoan pitää saada sulaa rauhassa monella ihmisellä ennen kuin sinne maahan laittaa uutta ruokaa. Kyllä. No Paula kysyy täällä, että on tämmöinen ikävä haavakohta jalkapöydässä, mikä vaikuttaa kaikkeen tekemiseen. Mikähän auttaisi haavan tervehtymiseen? No siis sanottiin, että kysykää mitä vaan, mutta tietysti ravinnosta tiedän eniten, mutta siis tiedän jotain muutakin. Eli Franssilan 11 yrtin salva on usein ihan tavattoman hyvä. Siis sitä voi laittaa avoimeen haavaan todellakin. Ja sitten tietysti ehkä kysyjä on jo apteekista kysynyt kaikki heidän konstinsa ja eikö ne ole sitten auttanut. Mutta tuo 11 yrtin salva on kyllä semmoinen, mikä joskus on ihan uskomattoman tehokas moneen vaivaan. Sehän on tämmöinen ihmesalva. Sitten tietysti niin kuin ravintopuolellakin on suorastaan yksi tämmöinen kliininen ravintovalmiste apteekissa. En nyt tiedä, onko tämä haava niin, siis oliko se jalkapohjassa, se on ehkä semmoisessa paikassa, että se pysyy. Jalkapöytä. Jalkapöytä, niin. Siis semmoinen kliininen ravintovalmiste kuin Kubitan, siis C-llä. C-U-B-I-T-A-N. Apteekki, jos menee kysymään, niin siellä ne tuntee sen. Sisäisesti nautittava. En edes muista, mitä siinä eri sinkkiä siinä nyt varmasti on, että tietysti sinkin puutos voi aiheuttaa semmoisen, että haavat ei parane ylipäänsä, että sitäkin voi kokeilla. Hyviä kysymyksiä täällä ihan kauheasti. No siis Katja kysyy täällä, että mitä vinkkejä ruusufinnin hoitoon ja ylipäänsä niin kuin hormonaalisiin näppyihin? Ruusufinniin kyllä se, mitä syödään, niin vaikuttaa. Siis sehän on tämmöinen tulehdusongelma, jota sitä taipumusta on, taitaa olla mahdotonta saada itsestään pois, et kun se kerran on saatu. Niin. Mutta siis se, että välttää tämmöisiä tulisia mausteita, joihin nyt kuuluu valitettavasti inkiväärikin, mutta sitten ennen kaikkea kajenne ja silipippuri ja valkosipuli. Että nämä yleensä pahentaa. Ja aurinko valitettavasti, eli se semmoinen auringolta suojautuminen sitten mahdollisimman paljon. Eli voi olla ulkona kyllä ihan, mutta siis joku aurinkolippa tai aurinkohattu päässä, että suojaa sitten kasvonsa.
Sitten ihan teikäläisen aihetta, eli hiljainen tulehdus, niin mitä avuksi hiljaiseen tulehdukseen? No siinä on kyllä se ruokavalion kokonaisuus ihan tavattoman tärkeä. Et jos nyt yhden ainoan jonkun aineen haluaisi sanoa, että niin oikein helposti pääsisi tästä, niin kurkumahan on ravintolisista. Niin kun, ihan varmaan se kaikkein tehokkain. Siis voi olla ruusufinille paha se kurkuma myöskin, mutta siis muuten kurkuma on, jos yhtä ainoata ravintolisää käytettäisiin hiljaisen tulehduksen ehkäisyyn ja hoitoon, niin se olisi kurkumiini. Mutta sitten ruokavaliohan ihan, siis sehän on se, mikä on ratkaiseva. Eli nämä, mitkä niin monessa on ne merkittävät asiat, eli sokerien ja muiden nopeasti imeytyvien hiilihydraattien välttäminen ja riittävä antioksidanttien saaminen runsaasta kasvisten marjojen ja hedelmien käytöstä ja liikasyömisen välttäminen ja ylipainonhallinta. Ja nämä on niitä merkittäviä, varsinkin se vyötärölihavuus, niin sehän on varma keino saada itselleen hiljainen tulehdus kytemään, että vyötärölle kertyy runsaasti rasvaa, koska se on täynnä tulehdussoluja, se vyötärörasva. Sitten Paula kysyy, että mikä auttaisi silmien kuivumiseen? No siihen, jos tekee jatkuvasti tietokonetyötä ja on koko ajan kännykällä, niin todennäköisesti se johtuu siitä. Mutta jos sisäisesti haluaa hoitaa, niin kyllähän tyrniöljystä todellakin moni saa apua. Tyrnikapseleista erityisesti, koska on ihan kehitetty tämmöisiä tyrniöljyvalmisteita, jotka tähtää nimenomaan silmän limakalvojen terveyden lisäämiseen. Ja ylipäänsä, siis on niin kuin erityinen silmille suunnattu tyrniöljyvalmiste, jossa on myös tämmöisiä silmien kaipaamia antioksidantteja, mutta sitten hän on myöskin yleisesti niin kuin todennäköisesti ihan vastaava se tyrniöljy. Osa siinä niin on yleisesti niin kuin limakalvojen terveydelle. Tyrniöljy on hyvä. Sitten kysytään marjoista, että kumpi on parempi, pakasten marjat vai marjajauheet? Ja sitten kommentti vielä, että nyt tietysti tuoreita niin kuin marjoja saa metsästä ja metsäbiomit kaupan päälle todellakin, mutta jos pitäisi laittaa nämä niin kuin kategorioida, niin onko se pakasten marjat vai marjajauheet? Niin, joo, tuoreet marjat tosiaan totta kai parhaat, se oli tärkeä mainita. Siis kun me pakastetaan, niin siinähän ei niin kuin sille marjalle tehdä mitään. Ja jos on tarpeeksi kylmä, kun pakastetaan ja sitten ne marjat pysyy siinä täydessä jäässä, niin jos nyt tarvitsisi nämä jotenkin tärkeysjärjestykseen laittaa, niin eiköhän se pakastaminen ole sitten. Mutta siis kuivaaminen on tavattoman hyvä, kunhan se tehdään matalassa lämpötilassa nimenomaan, että siinä ei sitten tuhoudu mitään. Alle 45 astetta, niin kyllä kuivattu jauhe on myöskin erittäin hyvä. Täällä on niin paljon näitä kysymyksiä, voi hertsi leijää. No Terveysomitin tiimi muuten laittaa tästä, kun puhuttiin niistä rasvahapoista, että Biomedillä on se rasvahappotesti, jossa tutkitaan 20 eri rasvahappoarvoa. Eli testi kertoo elimistön omega-3 ja omega-6 rasvahappojen niin kuin sen suhteen. Tuossa on myöskin linkki löytyy tuossa chatissa. Sitten hei Minna kysyy, että mikä auttaisi siitepölyallergiaan lapsilla? Että olen käyttänyt spiruliinaa ja klorellaa sekä mehiläisen siitepölyä. Onko siihen jotain? No, pyknokenol on kyllä yksi, joka tutkitusti tosi monella auttaa ja lapsille voi myöskin antaa. Että sehän osalla ihmisistä vaikuttaa aika nopeastikin, mutta että tietysti joskus voi olla, että joutuu viikkoja käyttämään, että saa sen niin kuin täyden hyödyn. Se on kyllä yksi hyvä. Joo. Sanna kysyy, että mikä auttaa turvotukseen? Vatsa turpoo, jalat turpoo, kaikki turpoo. Mitä siihen? No kesällähän nyt varmaan kaikki.
kesällä kyllä kenellä tahansa helposti on näitä turvotuksia. Joo, no tämä nyt tietysti taas saattaa olla niinku semmoisia yksilöllisiä tilanteita, että jos kerran vatsakin turpoa, niin voisi niinku ajatella, että kun se suolisto ja suoliston mikrobisto, nehän vaikuttaa ihan mihin vaan, niin olisiko se semmoinen juurisyy siellä suolistossa, että sitä pitäisi hoitaa niin, että siellä olisi sitten semmoiset mikrobit, jotka sitten pitäisi kehosta huolta. Se voisi olla yksi, koska se suoliston mikrobisto sehän ratkaisevasti vaikuttaa maksan toimintaan ja myöskin munuaisiin. Ja munuaistan tietysti on tässä, niin kuin jos nyt jalat turpoo, niin munuaista on siinä se semmoinen aika merkittävä tekijä varmaankin. Nokkonen on tietysti sitten yksi ja tämmöiset, siis voikukka, myöskin voikukkahan, en tiedä mitä se on niin kuin ranskan kielellä sanottuna, mutta kuulemma se ranskankielinen nimitys on niin kuin vuoteenkastelija, mikä kuvaa sitä, että voikukan lehdet pissattaa, eli poistaa nesteitä, on diureettisia, niin niitä voisi kokeilla. Sitten, mitä vinkkejä on yskään? Että viikon jo yskinyt ja pahiten just öisin, niin kuin yleensä aina, niin mitä yskää? Pitääkö vaan yskiä pois? Niin, joku syyhän siellä tietysti on, miksi yskii. Siis joskushan refluksi voi aiheuttaa, siis että maahappoja nousee ylös, niin voi aiheuttaa yskää. Joskus voi verenpainelääke aiheuttaa yskää. Joskus voi sisäilmaongelma aiheuttaa yskää. Että löytyisikö näistä joku? Tai sitten onko semmoista limaisuutta jostain syystä, jota voi aiheuttaa esimerkiksi joku ruoka, ainakin siis maitotuotteet, että se alkaa sitten yöllä jotenkin ärsyttää se limaisuus siellä hengitysteissä. Iltasyöminen voi, jos niin kuin vähänkin tämän tyyppisiä ongelmia on, niin iltasyöminen voi ylläpitää tämmöistä ongelmaa, että se semmoinen hyvä perussääntö ylipäänsä, että 3 tuntia tai vähintään 2 tuntia olla syömättä ennen nukkumaan menoa, niin auttaa moneen. Sitten kun me puhuttiin aikaisemmin sun kanssa siitä APOE4-geenistä, niin Mirja kysyy, että missä voi testata sen APOE4-geenin? Niitähän on geenitestejä. Geenitestejä on, että sen voi kyllä testata. Nordic Genex on se firma, jolla on semmoinen laaja hyvinvointigeenitesti, johon sisältyy nykyään tämä APOE4, mutta, tai ylipäänsä APOE, että mikä se sitten on. Mutta heiltä saa sen myös ihan erikseen. Se maksaa noin 50 euroa ja se on sylkitesti, eli sen voi, tai se tehdään nimenomaan kotona. Tilataan se paketti ja sitten kotona voi tehdä. Ja tähän on hyvin jengi laittanutkin sitä Nordic Genex. Täältä chatista. Täältä käytte lukemassa muutenkin hyviä kommentteja jälleen kerran. Mitäs täältä nyt sitten poimitaan? Hyvin, täällä on villivihanneksista, että käyttää paljon villivihanneksia. Aivan loistavaa, niitä pitää meidän kaikkien käyttää nytten, kun kesä vielä on ja niitä vielä löytyy tuolla ulkona. Ja villivihanneksista, hei, ketkä ei nähnyt viime viikon liveä, niin silloinhan oli tuo meidän ihana Raija Kivimetsä puhumassa nimenomaan villiyrteistä. Eli kannattaa katsoa se haastattelu, eli viime viikon live, ja sehän löytyy siellä Terveyssummitin sivuilla ja sitten myöskin Terveyssummitin YouTube-kanavalla, niin löydätte sen sieltä. Eli villiyrteistä on vielä paljon lisää siellä. No sitten kysytään suolistosta. Millä saan suoliston mikrobit, hyvät ja huonot, tasapainoon? Ja miksi suolisto ei siedä yhtään sokereita, ei edes hedelmistä tulevaa sokeria? Niin, tämä on näitä vaikeita tilanteita, mitä aika paljon on. Ja ei ole helppo hoitaa. Siis siellä voi olla esimerkiksi hiivaa tai jotain semmoisia mikrobeja, jotka sitten tykkää kovasti sokerista.
Ja yksi, mikä on ihan tavattoman tärkeä silloin, kun hoidetaan suolistoa, niin on kuitu. Eli sitä ei läheskään kaikilla ole riittävästi ruokavaliossa. Moni tarvii sitä todellakin paljon, että ne hyvät mikrobit saisi ravintoa riittävästi siellä suolistossa, koska ne elää kuidulla. Ja sitten, koska niitä eri mikrobikantoja on ihan tuhottomasti siellä meidän suolistossa, ja ne tykkää vähän erilaista ruuasta, niin meidän on hyvä saada monenlaista kuitua. Eli ei riitä, että me syödään vaikka pelkkää ruisleipää tai suolistovaivan, niin ne ei yleensä edes siedä sitä, tai että otetaan yhtä kuituvalmistetta, vaan on hyvä, että on monipuolisesti kasviksia, niistä tulee erilaisia kuituja. Jos mahdollista, niin on monipuolisesti erilaisia viljojakin, tulee erilaisia kuituja. Ja sitten tarvittaessa erilaisia kuitulisiä, kaurallisette, psylliumia, näitä kuorpapuvalmisteita, niin kuin se sunvik, ja ruislesettä, vehnälesettä, jos sopii. Eli, ja sokerijuurikas kuitu, että näitäkin on monenlaisia näitä lisäkuituja, että ei kannata niissäkään jäädä ihan yhteen. Ja yksi hyvä, mikä tulee mieleen, mitä itse on nyt meidän paljon käyttänyt, on linomiksi, mistä puhuu toi Joni Laiho. Ja täälläkin on myös livessä, joka paikassa on se Joni Laihon smoothie-ohje, missä on just linomiksiä, marjoja, banaani ja olikohan vettä. Mutta siitä tulee tosi hyvät niin kun kuidut. Eli se on ainakin semmoinen helppo. Tiedättekö sen linomiksi? Mä voin hakea, että tiedä, minkä näköinen. Joo, mutta siis unohdin tosiaan pellavarouheen, joka on just linomiksissä. Tavattoman hyvä kuidun lähde ja muutakin hyvää ravintoa siitä saa todellakin. Ja marjathan on, kun ajatellaan, että jokaista pientä marjaa ympäröi se kuori ja sitten siellä on vielä ne siemenet, niin marjossahan on hurjan paljon kuitua. Ja sitten marjojen siemenet on suolistoa hoitavia erityisesti. Siis jos me syödään lakkoja tai mustikoita tai mitä vaan marjoja, niin eihän ne siemenet hajoa meidän ruoansuolituksessa. Mutta niiden pinnassa olevat aineet hoitaa meidän suolistoa. Että ne saa mennä läpi ne siemenet ja ne tekee hyvää siinä läpikulkumatkalla. Eli marjoja. Nyt niin paljon just kesällä, niin on ihana syödä marjoja. Johanna kysyy, että minkälainen ruokavalio olisi hyvä maksalle, verisuonille ja sydämelle? Joo, siis todellakin sama ruokavalio hyvä maksalle, verisuonille ja sydämelle. Eli taas me tullaan siihen, että se semmoinen ruoka, missä ne nopeat hiilihydraatit on hyvin vähissä. Siis sokeri ja valkoiset jauhot ei ole ihmisen luonnollista ruokaa ollenkaan. Ja monella ne muodostaa aika ison osan. No siis ne, jotka nyt tähänkin osallistuu ja kysyjäkin varmaan, niin varmaan nyt heti sanoo, että en mä nyt niitä todellakaan käytä. Mutta ne nyt on se yksi, ihan se tärkein, että niitä todellakin vältetään. Ja itse asiassa nämä tämmöiset niin kuin ruokavalion tärkeät perussäännöt, että niitä kasviksia on riittävästi, että syödään kunnon aterioita, että on sitä säännöllistä rytmiä, että ei syödä liikaa, että saadaan monipuolisesti hyviä rasvoja, ei teollisesti prosessoituja. Ja sitten, jos me ei tiedetä, että sopiiko meille ne tyydyttyneet rasvat, eli esimerkiksi sitä APOE4 tai jotenkin jostain muusta, niin jos me ei yhtään tiedetä tämmöisiä jotenkin, mitä meidän sisällä tapahtuu, niin on tärkeää käyttää monipuolisesti erilaisia rasvoja. Et kun nyt on esimerkiksi tätä kokosöljyhypetystä ollut niin valtavan paljon, niin ja voin puolesta puhuttu niin tarmokkaasti, että mä tiedän, että on ihmisiä, joiden rasvana on melkeinpä vain kookosöljy ja voi ja muu maidon rasva, niin se voi olla ihan hurjan haitallista. Ja se voi olla siis nimenomaan äärettömän haitallista, jos sattuu olemaan APOE4-tyyppi. Että semmoinen monipuolisuus, että edes oliiviöljy ei ole semmoinen öljy, että pelkästään sillä niin kuin eläisi, jos rasva ei tule mistään muualta, koska siinä on alfa-linoleenihappoa niin vähän.
eli sitä monipuolisuutta. Ja se kuitu, tavattoman tärkeä. Toi on hyvä. Eli monipuolisesti. Et ehkä me kaikki vähän käytetään liian suppeesti hyviä rasvoja. Et pitäisi käyttää erilaisia, eri rasvalähteitä. Kyllä. Me tarvitaan tyydyttyneitäkin rasvoja. Mutta että esimerkiksi oliiviöljystä niitä saa ihan tarpeeksi. Oliiviöljyssä on aika paljon tyydyttynyttä rasvaa. Mutta me tarvitaan linolihappoa, joka on se pahiksen maineessa oleva rasvahappo, mutta se on ihmiselle välttämätön rasvahappo, mutta ei saa tulla liikaa, varsinkin jos on tietty geeniperimä. Ja tarvitaan alfa-linoleenihappoa, jota on esimerkiksi siellä pellavan siemenissä. Että monipuolisuus on yksi semmoinen hyvän ruokavalion perusta. Niin kuin kaikessa, monipuolisuus kaikesta. Hyvä kysymys tähän kesään D-vitamiinista. Eli Mia kysyy, että, tai sanoi, että on hyvä D-vitamiiniarvo, eli on hyvä, siis 200, niin kannattaako kesällä pitää taukoa D-vitamiinista? No jos on 200, niin sehän on niin korkea, että kuulostaa siltä, että kesällä kannattaa pitää taukoa, varsinkin jos ulkoilee. Mutta siis sillä, sen arvon kanssa on hyvä pitää kesällä taukoa. Mutta aika moni tarvii kesällä kyllä semmoisen ylläpitoannoksen, onko se sitten 10, 20 vai 50 mikrogrammaa, joka kaikilla ei tahdo kyllä pysyä siellä niin kuin ihan 75:ssäkään edes kesän aikaa, jos jättää sen lisän pois. Se riippuu myös paljon geeneistä yllättäen. Ja toikin on hyvä käydä välillä mittauttamassa, että mikä se D-vitamiini on, koska se on niin tärkeä, että se olisi sen niin kuin, kuitenkin aika hyvä arvo, ettei olisi liian matalalla. Niin. No hyvin kanssa ajankohtainen kysymys täällä, että mitä voi koittaa, kun lasta syö hyttyset niin paljon, että käsivarret on täynnä paukamia. Joka kesäinen ongelma. Ja tämä on kyllä myös tosi jännä, kun joitain ihmisiä hän syö tosi paljon ja tulee niin kuin tosi semmoinen vähän allerginenkin reaktio. Ja sitten joitain taas, niin kuin mua ei taas ikinä syö, mutta mun lasta syö, että se on ihan paukuroilla aina. Niin mikä siinä on, että miksi joku veri kiinnostaa ja sitten toinen taas ei? Joo, siis siinä voi todellakin, siis ihmisen hajun perusteella ne hyttyset tulee. Kuulin just, että ei kannattaisi huitoa niitä hyttysiä, koska sitten ne oikein innostuu, niin kuin levitetään oikein sitä omaa hajuamme. Mutta niin, oppa siinä sitten huitumatta, kun ne parveilee. Mutta siis osa on myöskin nimenomaan herkkiä, että tämmöiset, jotka muutenkin saattaa olla vaikka ruoka-aineillekin yliherkkiä, niin on tämmöistä herkkyyttä elimistössä, tai vaikka ei ole ruoka-aineelle, mutta niin, ihan tämmöistä allergista ja jonkinmoista reaktiota on osalla ihmisistä. Mä en tänä kesänä nyt katsonutkaan, viime kesänä ainakin oli ruohonjuuressa tämmöinen ihan luonnonmukainen hyttyskarkote iholle levitettävä. Ja jotain eteeristä öljyä, siis ei laimentamatta, mutta niin kuin laimennettuna johonkin perusöljyyn, niin ihan, mikä se nyt onkaan, mitä käytetään, sitruunaruohoko se on? Voi olla. Sitä voisi tarkistaa vaikka Googlesta, siis joku sitruuna, mitä on joskus ollut näissä luonnonmukaisissa hyttyskarkotteissa. Ja sitten, oliko se tämän päivän Hesarissa, kun oli tämmöinen vinkki ihan, että jos niin kuin istutaan paikallaan vaikka jossain terassilla, niin tämmöinen luonnollinen hyttysen karkotin niin kuin terassille, jossa oli neilikkaa ja sitruunaa. Miksei siinä voisi ehkä käyttää, siinä oli aidosti neilikkaa ja sitruunaa, mutta ehkä voisi käyttää just näitä eteerisenä öljynäkin, niin kuin haihduttaa niitä. Niin on täysin myrkyttömiä, ei varmasti niin tehokkaita kuin nämä myrkyt, mutta myrkkyjä ei kannata käyttää. Ei kannata. Onko sulla niihin paukuroihin sitten, että jos tulee lapselle semmoisia niin just semmoisia vähän niin kuin allergisen näköisiä paukuroita, niin onko niihin, mitä niihin kannattaa laittaa? No se 11 yrtin salva on yksi, mikä ylipäänsä niin kuin kaikenlaiseen kutiavaan ihoon on, ellei sitten ole niille yrteille jotenkin yliherkkä, kun siinähän on todellakin 11 yrttiä. Että semmoinen sitten,
voisi ehkä auttaa joku tämmöinen jollain molkkosanilla tai omenaviinietikalla, niin kuin laittaa vähän pumpulin ja sillä pyyhkästä niistä. Niin, niin. Mm-hmm. Mikä muuten vanha tuote, molkosaan? Niin, joo, se ei ole nyt semmoinen muotituote, mutta kyllä se koko ajan on. Joo, joo, siis sehän on ihan, siis ihan loistava tuote, kyllä. Kyllä. Ja sitten kun puhuttiin siitä, kun mä sanoin sen linomiksin, niin siinä on siis pellavarouhetta, ruusunmarjaa, kauralesettä, karpaloa, mustikkaa ja tyrniä. Eli ihan loistava tuote, että siinä saa myöskin niin kun näitä ihania marjajauheita ja just niin kun kuitua niiden mukana sitten paljon. Täällä on niin paljon kysymyksiä, että mitä hitsiä täältä nyt sitten ottaa. No. Ja hyviä täällä on muuten vinkkejäkin. Siis Pirkko laittaa tässä just tea tree öljy. Niin joo, se voisi myös toimia hyttysiin ehdottomasti. Joo, tea tree öljy ihan ehdottomasti. Ehkä lapsen iholle sitten pitää kokeilla ensin varovasti, että sietääkö. Sehän on hurjan vahva öljy. Ja laimentaa se johonkin perusöljyyn. Mutta huomasin, että joku oli laittanut tuonne, että ruohonjuuressa on tuommoinen Mochi Watch hyttysten karkotukseen. Hmm. Mitä hei vyöruusuun? Ystävällä on juuri puhjennut vyöruusu. Minkälaisia apuja siihen voi löytää? Se on hurjan vaikea sairaus, se vyöruusu. Mä en itse asiassa osaa siihen sanoa, mikä siihen auttaisi. Et lääkärin hoidettavahan se on ihan ilman muuta. Mutta ei sieltäkään tahdo semmoista apua saada kunnolla. En tiedä, olisiko antioksidanttiklinikan lääkäreillä. Ja sitten näihin hyttysen puremiin täällä on hyvä vinkki, että kuusen pihka kuulemma auttaa. Aha, joo. Minna kysyy, että minkälaisia, mitä jos on osteoporoosi, niin mitä vinkkejä siihen? No, luustohan muodostuu kollageenista, eli proteiinista ja mineraaleista. Eli siellä on kalkkia ja magnesiumia ja piitä ja fosforia ja booria ja mitä lie onkaan. Mm. Eli tietysti niin kun näistä huolehtia, että kaikkia näitä on riittävästi. Että jos ei käytä ollenkaan maitotuotteita, niin kyllä se kalkkitabletti. On, joku kalkkivalmiste on tarpeen Suomen oloissa. Että muistan, kun niin usein on sanottu, että eihän Afrikan naisillakaan ole osteoporoosia, vaikka ne ei maitotuotteita käytä, paitsi ne masait. Mutta siis siellä on vähän erilailla sitä aurinkoa ja D-vitamiinia ja erilaiset perintötekijät. Ja meillä on Suomessa esimerkiksi semmoista geeniperimää, että kalkin imeytyminen on heikkoa, varsinkin jos kalkkia on niin kuin niukasti saatavilla. Ja sitten siihen voi liittyä vielä se, että D-vitamiinin kiimeytyminen on heikkoa, niin sitten on erityisen tärkeä huolehtia, että sitä kalkkia sitten kuitenkin on. Sitten K2-vitamiiniahan pidetään nykyään tärkeänä myöskin, eli se on eri kuin se K1, jota saadaan vihreistä kasveista erityisesti. Ja elimistö muodostaakin jonkin verran ehkä tätä K2-sta. Joka sitten kuljettaa sitä kalkkia nimenomaan luustoon niin, että se ei jää sinne verisuoniin, jolloin jos siellä on hankalat olosuhteet, vaikka sitä kolesterolia ja triglyceriidejä liiallisesti ja tulehdusta, niin se kalkki sitten kalkkeuttaa verisuonia niin sanotusti, niin kuin sanotaan, eli jämähtää sinne seinämiin. Eli K2-vitamiini on yksi tärkeä. Juustosta sitä nimenomaan saisi, mutta että jos ne juuston rasvat sitten on ongelma. Vähän rasvassakin juustoissa voi olla aika paljon rasvaa, mutta tietysti on tämmöiset raijuustotyyppiset, jotka on sitten niukkarasvaisia. Ja liikunta, siis liikunta on ihan hurjan tärkeä kyllä pitämään luustoa yllä, että kertomaan keholle, että luustoa tarvitaan. Mm-hmm. Ja hei, sano tähän loppuun vielä jotain sun semmoisia niin kuin hyviä vinkkejä terveelliseen, energiseen kesään. Mitä sä itse tavallaan tykkäät noudattaa kesällä? Jotain Marjan vinkkejä. No, kyllähän se, siis jos nyt aloittaa muusta kuin ravinnosta, niin se ulkoilu
niin paljon ulkona ja luonnossa, kun ikinä mahdollista liikkua nimenomaan ulkona ja saada raitista ilmaa ja aurinkoa niin paljon kuin mahdollista ja nauttia siitä sitten nimenomaan. Ja totta kai jos tykkää, niin makoilla rannoilla ja näin, mutta myöskin liikkua, koska me niin tarvitaan sitä liikuntaa. Ja sitten nauttia siitä, kun meillä on nyt alkaa olla sitä parasta sesonkia näiden kotimaisten kasvisten kanssa. Että oikein siis niin kuin tankataan niitä, että tehdään ruokaa tuoreista kasviksista, salatteja ja muita ruokia. Että saadaan, siis nehän on aivan erilaisia nämä tuoreet kuin se, mitä me talvella saadaan. Vaikka me saadaan jotain hyvää ulkomaista luomua, niin eihän se ollenkaan sama kuin se, että meillä on nyt ehkä eilen tai tänä aamuna maasta nostettua kasvista. Niin sehän on jotain aivan erilaista. Ja sitten kun nämä marjat on, niin käytetään niitä marjoja nyt herkkuna. Siis vaikka jäätelön kanssakin, ilman muuta jäätelö on sallittua herkkua, mutta niin kuin muistetaan, että ne marjat tuo sitten myös sitä terveyttä roppakaupalla, kun ne on sitten mukana ja niistä nautitaan. Ihania kesäisiä vinkkejä. Ja muistakaa hei käydä lukemassa myös näitä chat-juttuja, koska täällä on tosi hyviä vinkkejä vaikka niihin paukuroihin, hyttysen puremiin. Että kyllä meidän jengi tietää, meidän terveyssummitin tyypit on niin tietoisia, että ihan todella hyviä vinkkejä löytyy meidän chatista. Mutta nyt hei me pidetään arvonta, eli meidän arvonnassa on Biomedin luuliemi, joka on varmasti yksi ehkä kaikkein suosituin. Varmaan suosituin tuote, mitä Biomedillä on se luuliemi. Niin laitetaanpa se arvonta. Haluatko Maria ottaa poimia tuolta jonkun voittajan, mutta scrollaa paljon. Ylös, alas ja no ei sivulle. Joo, ja sitten vaan pysähtyy johonkin. Eli Paula Nousiaisen kohdalle pysähtyy. No, Paula Nousiaiselle lähtee luuliemi. Eli Paula, laita viestiä info@biomed.fi ja yhteystiedot sinne. Mutta hei, ihana Marja Ruuti. Sinä olet se marjoista paras. No niin, toivottavasti tässä tuli jotain hyödyllistä kaikkien kesään. Toivotaan ihanaa rentouttavaa, terveyttä lisäävää kesää kaikille. Sä oot niin paras. Meillä oli tosi paljon täällä ihmisiä. Reippaasti yli 300 oli linjoilla. Niin hyvin oli porukkaa, vaikka ihana ilma ulkona, mutta se on välillä ihan kiva tullakin sisälle viilentyyn sieltä ulkoa. Ja toki näitä voi katsoa siellä laiturin nokassa, varmaan paljon ihmiset on lomalla, niin ihan mahtavaa, että missä vaan. Sen takia nämä on ihan parhaita, koska näitä voi kuunnella missä vaan. Ja muistattehan, että nämä siis jää, eli Terveyssummitin Facebook-sivuilla on tämä meidän keskustelulive siellä. Eli siellä se on aina, ja samoin sitten Terveyssummitin YouTube-kanavalla, eli siellä voi käydä sitten katsomassa vielä uudestaan ja ottaa vaikka paperia kynää mukaan ja kirjoitella ylös. Mutta nyt hei, ihanaa taas kesän jatkoa, ja mehän nähdään, eli tauko ei ole pitkä, eli nähdään jälleen sitten ensi tiistaina uusilla aiheilla. Kiitos!